leipomistaidot, ne on semmoiset perus mokkapalat on meikäläisen bravuuri, mutta kyllä mä uskon silti, että mulla on enemmän kokemusta tässä etenemispuolessa ja siinä olisin parempi. Kiire. Kiire merkitsee sitä, että tekee kaikennäköisiä asioita paljon ja on joka paikassa. Ja se on välillä semmoinen ahdistava tunne, kun tuntuu siltä, että ei niin kuin aika riitä itselle ja koko ajan pitää olla kaikkea. Mutta sitten siinä on se hyvä puoli, että on, tekee kaikkea, niin on semmoinen, että ei jää niin kuin toimettomaksi. Sitä merkitsee taas niin kuin positiivisella puolella. Kyllähän se ehdottomasti, jos pomppu nousee, niin pomppu kakkosrajaan, niin se kun nousee tarpeeksi, niin ei varmasti pala, mutta sitten taas pysteri väliin, se on toinen vaihtoehto. Oikeastaan kahden vaiheella. Kuinka nopea olen? Se voisi melkeinpä verrata luotijunaan, että Usain Boltti on justiin vähän nopeampi. Siitä lähdetään. Itälänsi kutsuuko ensi kesänä? Se vähän riippuu miten pelaa, että jos pelaa huipputasolla, niin sitten luulisi kutsuvan, mutta ei sitä ikinä tiedä, että se on tietenkin yksi tavoite kesällä. Joukkuetavoitteiden ohessa. Iskuvoimaa!